Moi. Meille tuli uusi perheenjäsen Luna. Alkuperäistä nimeltään Ilona. Nyt lähdetään katsomaan, miten se alku sujui Lunan kanssa. Tervehdys. Lähdettiin Neen kanssa katsomaan, että löydettäisikö me Muskulle kaveri. Vähän tämmöinen vanhempi narttukoira. Karjala karhukoira. Ja siellä mennään nyt katsomaan, että minkälainen koiruus siellä meitä odottaa. Nea aivan innossaan. Ja Maria on aivan innossaan ja Terhi on aivan innossaan ja minä olen aivan innossaan. Toivottavasti ei tule pettymystä. En usko. Sen verran tiesi tämä nykyinen omistaja kertoa, että hyvä tapaus olisi. Mutta mennään katsomaan. Alamme lähestyä kohdetta. Saattaa tunnistaakin, missä päin ollaan. Ilona on nyt kyyvissä. Takka korvat vaan vilikkuu, kun se syö talu. Mikä sen koira nimi on? No Luna. Luna. Luna, katsele, että mihin sitä mennään. Mihin ei. Eikö, älä. Aina olla auki vaan. Se pitää antaa joka puolella. Aha, kaikki hyvä. Mitä? Siinä tuossa jossakin. Mä otan sitä vie kuvan. Joo. Luna on elänyt aikaisemman elämänsä ulkokohdana. Vähän jännitti, miten sisälle sopeutuminen alkaa, mutta hyvin on mennyt, ja Luna haki paljon turvaa minusta ja myöskin Neasta. Ja sen ymmärtää. Kaikki oli uutta ja outoa sisäelämässä. Yhteiselämä Moskun kanssa ei lähtenyt käyntiin ihan rähäkkää. Mutta alun rähäkän jälkeen sopeutuminen sujui oikein hyvin ja nyt ovat ylimpiä ystäviä. Arvaa, mitä me tehdään tänään. No? Vedetään märkää niin, et ikene turpoa. Joo, no täytyy katsoa sitä. Eikä täydy, kun kyllä me vedetään. Vaikkei se lue tämän päivän lehden, niin se voi lukea huomisessa, jos me lutkutetaan harmaton. Kahden ison koiran paini saattaa näyttää hurjalta, mutta vaan puhtaasti leikkiä. Koirakaksikko oli tänään eka kertaa kotona kahdestaan. Mä ootin, että kun mä tuun kotia, niin pääsen seuraavat puoli tuntia siivaamaan pissoja. Mitä vielä? Olin täysin väärässä. Tää oli yhdet pissat lattialla. Ja nekin niin kuin ihan selvästi esille, niin kuin, että yritettäisiin piilotella. Ja kun vein takapihalle koirat, molemmat teki saman tien pissan. Iso pissa. Tää täytyy olla todella ylpeä tästä kaksikosta. Luusta meinasi tulla vähän ärinää Lunalla äsken, mutta mä tein selväksi, että minä määrään siitä. Tämä on tämä kyllä hieno luetta. Toivottavasti kumminkin pysyy terveenä ja sama malli jatkuu. Vai mitä, Mosku? Täällä. Kuku. Lunan taustasta sen verran, että Lunahan tuli metsästävästä kodista, jossa todettiin, että tuota, Luna ei toimi tällä. Ja sillä on ihan oikein, että turha sitä väkisin pitää, jos muualla on sille tarvita koti, jossa sen ei tarvi yrittää metästää. Ja hänellä kuitenkin oli useampi koira siellä. Ja tietysti alkuun mietitytti se, että kun Luna oli elänyt ulkona ensimmäiset 4 vuotta, että miten sitten sujuu sisäkoiraksi siirtyminen, mutta näköjään likka vaan nauttii siitä, kun on päässyt sisälle. Osaa kyllä dominoida Moskua, yrittää sitä ihmisillekin, mutta on erittäin ihmisrakas ja tulee hyvin toimii Moskun kanssa. Pistää sen järjestykseen, mutta osaa myöskin sitten
antaa periksi. Hyvin toimii tämä duetto näiden kanssa, vaikka jästipäätä ovat molemmat ja niin on isäntäkin, mutta se on silloin hyvä kombo. Eikö niin? Kiitoksia, kun jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Koirat tulevat esiintymään jatkossa enemmän videoillamme ihmisiä unohtamatta. Ja pistäkää kanava seurantaan. Videoita on tulossa lisää. Morjens!